No niin, moi vaan kaikille, se on Mr. Tomska täällä. Ja nyt mä aion puhua vähän vakavammasta asiasta, eli kiusaamisesta niiden kanssa. Kaikki 4 oli taas kasassa. Tää video olisi tässä, Mr. Tomska täällä. Ja sille se sitten se yksi mun niinku pahin vihollinen, ja se ärsyttää mua melkeinpä koko ajan, niin sanoi, että joo, tai oikeastaan se sanoi, että Hanna olisi voinut, eli meidän pilsopettutkija, että mikä sille tuli, niin Herran Jumala, siis ei herra suhtuminen oikeastaan tykkäys, eli kiusaamisesta. Kyllä sukat lähtee jalat. Joo, mutta eipä mulla muuta. Näihin kuvia tunne. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.